Joo, istu vaan siihen niin. Jes. Me voitaisiin ihan aloitella ensimmäiseksi, että voitaisiin vähän katsella näitä sun papereita. Mä käyn ne tuolta vilkaisemassa, että mä huutelen muutaman jutut, mitä mä tarviin tähän paperiin. Täytetään, niin pysy ihan paikalla siinä. Mä käyn hakemaan ne tosta noin. Jos mulla on tässä nyt nämä sun paperit, että me voitaisiin vähän tsekkailla sun tietoja. Katsotaan, että kaikki on ajan tasalla. Eli nimi. Joo, hyvä. Ikä. Mhm. Koulutustausta. Joo. Yes. Ja ei ole mitään sairauksia ollut tai muuta vastaavaa. Joo. Täältä mä vilkasin sun tietoja. Niin täällä näyttäisi olevan, että sulle ei ole pitkä aikaa tehty tarkastusta ja meillä on tällä hetkellä täällä koulussa valloillaan tämmöinen epidemia. Eli me voitaisiin tehdä sulle semmoinen tarkastus, joten jos se olisi ok, niin voitaisiin heti aloittaa. Yes. Sun ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin pysyä siinä ihan paikallas ja kerro, jos sulla on epämukava ollut, niin voidaan vaihtaa asentoa. Joten pysyt siinä, mä otan mun työkalut ja sun muut ja lähdetään heti hommiin. Yes. Elikkäs nyt mulla on tässä nämä työkalut, niin voitais aloittaa. Eli pysyt ihan paikalla ja mä tästä vähän vilkuilen noita tällä lampulla, että näkyisikö vähän paremmin. Elikkäs. Otetaan lamppu käteen ja mulla on apuna tämmönen pieni kepukka. Jes, kato vaan alaspäin, että tää valo ei sokaise sua. Joo. Joo. Mhm. Sitten täältä toiselta puolelta. Yes. Ja nyt mä voisin katsoa tuosta takapuolelta, koska yleensä ne täällä niin kuin takaraivossa löytynee, joten pysy paikallasi ja mä tästä ilkaisen sun takapuolelle. Joten pysyt ihan paikallasi. Vähän harjaan tämmöisellä harjalla, minkä saan sitten ihan omaksi. Mulla on vähän takkuset hiukset, niin auttaa selvittämään niitä. Joo. Sulla mitään hajua, mistä sä olisit voinut tämän tartunnan saada. Okei. Eli teidän koko luokalla on täitä. Me yritetään kartoittaa, että mistä päin se olisi tullut, että saadaan tämä epidemia pois alta. Jes, tsekataas toi toinen puoli.
voitais vähän harjailla. Otan tuosta toisen työkalun avuksi. Mä otan hetki, mä käyn hakemassa. Niin, näyttää siltä, että sulla on jonkunlainen tai tartunta siellä. Me voitais nytten laittaa sun päänahkaan ainetta, joka pitäisi vaikuttaa näiden täiden elämään siellä sun päänahassa. Että niitä pitäisi kuolla siihen, joten me voitais aloitella sen laittamisessa. Ja mä käyn valmistamassa sen annoksin tuolta. Niin pieni hetki jälleen, oottele ihan rauhassa. Voit vaikka... Mä annan sulle lehden, mitä sä voit lukea sillä välin, kun mä sitä liuusta siellä teen. Joten pikkuhetki mä haen sen lehden. Meillä olisi tällainen, miten sä voisit tässä katsella sen aikaa. Eli täältä löytyisi muutamia kortteja sun muuta, mitä voit pilkuilla. Jes, tässä. Ole hyvä. Elikkäs tämmöistä liuotetta me käytetään niihin päihin. Mulla on pienemmässä purkissa, millä me saadaan helpommin sun päänahkaani. Täällä on samaa ainetta kuin tässä, mutta mä ajattelin, että sua voisi kiinnostaa tämä kokonainen pullo. Tulevaisuudessa, jos tulee tarvetta, niin sä tiedät, että täältä löytyy. Tää on tällaista kirkasta, kanveristä punaista. Ja meille opetettiin tuolla koulussa, että tällä pitäisi lähteä. Joo, tällä se lähtee. Joten laitetaan tää sivuun. Ja voitais lähteä tällä näin jälleen etenemään. Ja tää on tällaisessa pipettipullossa. Saadaan hyvin sun päänahkaan laitettua tää.
joten ei kun mennään. Joo. Sitten tuonne taakse. Mä sen vaikuttaa. Mä käytän tuolla takana näitä työkaluja. Olen taas täällä pullolta. Sitten toiselle puolelle. Voitaisiin laittaa vähän toiselle puolelle. Millä tavalla kirvellä. Eli jos tää kirvelee, niin sano. Tää on vähän tuttua. Okei. Jos se siitä lähtee isommin kirveltämään, niin pistä se saman tien pois. Sitten mä voisin tuolta karaa. Vaikka mä saadaan pienemmän työkalun. Tällä me saadaan vähän levitettyä sitä, mä menen noin. Ja sitten käytetään vähän taskulamppua. Tätä näyttää. Täällä myös. Entäs täällä edessä? Voit katsoa taas alaspäin, että tämä on paisokaisen. Joo. Joo. Tässä pienesti näyttää, että alkaa vaikuttamaan. Tässä toisella puolella. Joo. Hyvältä näyttää. Joten lamppu kiinni. Ja voidaan alkaa harjailemaan niitä pois sieltä. Ja voitaisiin sen jälkeen laittaa sun hiukset kiinni, niin ihan varmuuden vuoksi, ettei siitä leviä enää mitään eteenpäin. Mä menen taas tänne sun taakse.
Sieltä niitä oikein rapisee pois. Joo. Näin. Hyvin lähtee. No niin, ja sitten uudestaan voitaisiin katsoa tällä lampulla, että olisiko sieltä ne lähtenyt. Ainakin siitä näytti hyvältä, että ei olisi mitään, mutta varmistetaan vielä tällä. Joo, etupuolella näyttäisi olevan hyvin. Ei tunnu enää kutenaa tässä edessä. Joo, hyvä. Sitten taakse. Tuntuu tällä puolella kutinaa. Tällä ei ainakaan näytä olevan mitään. Ja täällä takana. Ja vielä sitten nämä siipu. Laitan tuosta ne ponnarin, niin sä pystyt lähteä jatkaan matkaa. Käsitään tästä ponnari. Ja laitetaan tässä sun hiuksetkin. Mä vielä putsaan ton hiusharjin, minkä mä lupasin antaa sulle. Niin. Otetaan setki. Eli nyt pitäisi olla kaikki kunnossa. Jos sulla tuntuu vielä kutinaa päässä, niin mä voisin antaa tuon loppuputelin sulle, niin sä voit kotona laittaa sitä päähän vanhemman läsnä ollessa tai kaverin läsnä ollessa, että ne sitten auttaa. Ja sä voit käyttää vaikka tätä siihen, niin tää on nyt puhdistettu, että tässä ei pitäisi enää mitään olla, mutta voit vielä varmuun vuoksi laittaa pakastimen kautta, jos se hirvittää. Joten tässä olisi tämä. Mä lasken tämän tuohon pöydälle ja mä haen sulla vielä sen oman litkun, mitä sä voit käyttää myöhemmin. Mä voisin vielä sen täyttää. Pieni hetken. Noin. Tuo pöydälle. Korkki takaisin kiinni. Tässä olisi tämä. Tänkin mä laitan tuohon harjan viereen, että voidaan merkitä sinne sun lehtiöön, että oot käynyt nyt tässä tai tarkastuksessa ja kaikki on kunnossa. Joten nyt sä voit lähteä takaisin tekemään mitä ikinä sä olit tekemässäkään. Joten nähdään sitten, jos on tarve. Moikka!